Tässä voidaan nyt nähdä oikeastaan kouluesimerkki sellaisesta kehystyksestä, jossa kehystäjä usein sanoo, että kun julisteita kehystäjä sanoo, että siihen tulisi laittaa semmoinen aukkopahvi, paspispahvis tähän ympärille. Ja tässä nyt voidaan nähdä sitten, miksi näin tulee tehdä. Tässä on nyt mennyt lasi rikki ja tähän pitäisi vaihtaa uusi lasi tähän alumiinikehykseen, jossa se on ollut. Mutta nyt on ongelma se, että täällä on lasi tarttunut kiinni tähän teokseen. Kun sitä irrotetaan tuota lasia, tämä kosteus, joka tänne väliin on mennyt, siellä voi olla ihan joko huonekosteutta, taikka sinne voi valua jopa vettä tuonne väliin. Ja sitten tuloksena siinä on se, että se tarttuu tuo paperijuliste tuohon lasiinkin. Ja nyt sitten se ei niin kauan haittaa mitään, kun se lasi on kiinni, siinä pysyy ehjänä. Mutta sitten kun se hajoaa, niin kuin tässä on tapahtunut, niin sitten voidaan nähdä, että tilanne on se, että se on tarttunut tuohon kiinni ja sitä ei voida purkaa tätä lasia niin, että se lähtisi ehjänä. Tässäkin on vielä purkamatta osa. Tämä on kiinni tuossa teoksessa ja nyt kun mä rupean irrottamaan sitä, niin todennäköisesti se julisteen paperiosa sitten leviää tuohon tai jää kiinni tuohon lasiin ja se voi nyt pilata tuon julisteen osittain. On muutoinkin mennyt ryppyyn, mutta jos silloin julisteellakin on semmoista tunnearvoa, niin se usein halutaan säilyttää, niin silloin se on ikävää tämmöinen, että se on ollut kiinni tuossa lasissa tuo juliste ja näin ollen se voi olla jopa pilalla. Tässä nähdään sitten tämä lopputulos. Nyt on lasi poistettu viimeistäkin palaa myöten, mutta voidaan nähdä, että aika kehnoon kuntoon se meni, että tuolta päästä erityisesti lähti kuvapintaa aika paljon pois ja se voidaan tietysti prikata jollain, mutta ei sitä ennalleen saa tietenkään kauhean ryppyinen vielä, että tämmöinen tämä nyt sitten on, että voihan sillä edelleenkin olla se muistoarvo, vaikka sen pistäähän tällaisenakin kehyksiin. Näinhän se on.